No niin, terve. Mä tulin vierailevasta tähdestä tänne. Tuo Joni ajokoneella. Se istuu tuossa selän takana huohottaessa. Mennäänkö nyt suoraan tuon mihin nokka näyttää? Joo, joo. Mä ajan näitä kaikki parhaat puut pois, niin ne saa itse ajaa kuilut helvettiin. Mä en kolisten lainkaan niin paljon näitä sermiä kuin tuo Joni tuossa äsken. Niin. Tartti tuli yksi kuormallinen ja tätä, kun timppu oli liian tehokas illalla ja ajoi kaikki puut melkein pois. Mihin vittuu tää hytti meni? Timppaa taas kuinut kaikki risukasansa. Kylmää kanssa tarvitsisi selkeä antaa. Eiks ne oo kaikki ollut Joni timpa urimissa risuja? Joo, no. Ei tuu mitään. Kyllä takaisin kouluun sais mä. Joo, näin missä pääs heittää kasoin virusti, niin nää on. Ne. Tuoksi sermi on tarvinnut tollain. Varmaan timppa käynyt sen yöllä hakkaamassa ihan minun. Voi nyt Jeesus saatte. Kuinkahan kauan siitä mahtaa olla, kun tuolla kyllä vielä näkyy. Kun tää toimii näin hitaasti käsittää. Kuljettajakin vähän hiljaa. No se, no juu, siinä ei ole. Sekin sen ymmärrät vai? Joo, hitaasti käy. Mut joo, tosiaan. Tämmönen vaihtelu tähän väliin. Tähän väliin tää on Joni puhelimista tulla. Tehdään tää video, tää on nyt pikkasen eri kulmas. Näyttää muuten pikkasen massiiviselta tuo tuprutusrööri, eli pakoputki. Niin tääkin vinkuu vanha huora. Joku juttu. Ei viitti kiroille, ettei nää tosikoto tosissaan. Joni on kans semmonen tosikko, että se ottaa kans. Se on hyvä vinkua, niin tulee kotoisen tunnelma. Ilman tää vinkuu yhtä lailla. Niin on sekin ymmärrät. Se on. Ymmärrät, mitä tarkoitan. Joo. Painaa, miksi enää mene eteenpäin. On tää tällä yleensä, mä ajan sen yhden tai kahden kuormaa, yhden tai kaksi kuormaa ennen kuin mä rupean ottaa video. Tuo, ei tässä kehtaa Joni työpäivää kokonaan pilattua omien sohlauksien takia. Toi oli kyllä kans niin vinottukki, mutta onneksi tää nyt menee eri sahalla mitä normaalisti. Tää penkkikin on niin alhaalla, tehdään tää nää hevo helvettiinkä. Mut juu, mihin mä en mahdu taas jäädä. Ja niin ajaa yleensä yhden tai kaksi kuormaa ennen kuin mä video teen. Nyt tuo tällä ihan kylmiltä. Onkohan siitä nyt puolen vuotta, koska mä oon viimeksi ajokoneet ajanut. Vähän on eri tällä yhden tai ilman harjoituksia. Harjoittelu se nyt vähän pakkaa meikäläisen luulemaan. Joni on vielä tommonen harjoittelupoika muutenkin. Se on hyvä, otas malliin nyt millain. Ei kolistele sitä sermiä niin kauheasti. Ei rauta kulu. Se rauta alkaa olemaan vähän loppu tämän maailmassa. Ryssän merkele laittaa rankkalis. Tällainen ätisti katu laitetaan sermiä myös tällä. Huomasis millain laitettiin. Mun ajolla ajaa muutama kuorma päivä sinemmaka sunni. Niin no se nyt ei paljon jopa. Jos mä ajan tämä yhden kuorma, niin ei sun tarvii tänne ajaa, kun kaksi kuormaa, niin sä oot saanut jo puolet enemmän kuin mä. Silviisi, se meni hyvästi. On tää kyllä aika outoa. Outoa taas pitkästä aikaa. Tää on kuitenkin ihan eri säädöt nää ajokoneet, mutta ai perse reikki. Mut kyllä tämmönen työmaa, mikä tämäkin on, niin kyllä tällaista tuo
Sony oli sen verran tehokas eilen, että ei täällä ole viikonlopuksi ajamista, niin saa varmaan tätä tänään tehtyä. Niin, ja se olisi ajettu jo, jos jälki olisi parempaa, mutta... Niin se on, kun se timppasi siellä sohollaan menemään, niin se on sitten vähän huonoa välillä. Se on eri asia, kun sai sitten itse vallan hakat. No ei vaan, kyllä se taitaa nyt päivästä. Niin mäkin vähän luvan. Päinvastoin jumalautaa toi aurinko, niin sujottaa suoraan silmiin. Tuleeko tää kaikki huonosti tänne? Niin, laatu on ollut päin perse tänään koko päivä ja jälki on ollut päin perse. Koton ei mennyt päin perse tänään. Eikä varmaan muutakaan. Niin, piti just sanoa, että ei varmaan ole mitään muutakaan päin. Joo, Joni, niin kuin tuohon edelliseen videoon, mitä ei ole vielä YouTube ehtinyt edes lataamaan tuon sisälle, niin Joni tekee välillä videoita TikTokin ihmeelliseen maailmaan. Tosi ihmeelliseen maailmaan. Joo. Mikä se sun nimi oli? Jomppeli. Jomppeli. Jomppe. Jomppetoppeli. Käykää kattoo Joni. Hyviä formula-videot. Niin se oli se OnlyFans-puolet. Niin. Se on eskortti se. Joo. Myy itseään. No ei vaan. Ja halavalla. Niin. Taas tippaan noin triskutilla. Kattelu pitää sun touhat ja tää mitä maanrakennus on. No mä vähän, se olisi toinen vaihtoehto ammatti, että jos meillä maanrakennus puolella, mulla on vähän niinku jo kokemusta siitä. Niin on. Tässä äsken ne kuormaskin oli niin pieniä, niin vähän sillä ja tällä tehty, mikä siinä videollakin näkyy. Tehän se painoa 23 tonnia. No mä en rekisteröi aika näitä. Systeemeet. Itse lippaukkuna on aika vielä. Niin, kyllä ne Ponsse ja Komatsu-miehet sieltä. Siitä pääsee sanomaan, kun kuorma lataseen. Kyllä ne jontikasta paukkuu. Tai sit tietysti, kun auta armeijas, jos kone meet kaatamaan niin, tai kuormatilanne. Niin Ponsselle ei ikään käy tollain. Siinä on vaan semmoinen pieni ongelma, että kaatuu koko saatana mööpeli. Tai jos ei kaadu, niin sitten on niin paljon rautaa ilmaisettua. Ja raatteet jääkin kakkoseksi. Joni ei aja lainkaan tuolla IPC. Mun mielestä on ihan saatanasti parempi. Ainakin nyt tälläin. Nyt kun sitä on vallo tottunut käyttämään, vaikka mä en koko ajan, nyt kun äskenkin huomasin, niin koko ajan oli sormi tuossa perkele jatkonappulalla. On se siinä koko ajan motollakin, mutta ei se siinä. Sitten jos se ei ole käytössä, niin sitten tuntuu, että ei siitä tule mitään. Ei viitti koko ajan kiroilus tuo. Perheen pienempi sattuu katselemaan näitä videoita, niin ei ole äitinvuoden niin kauhean kiukkuneet. Johan siellä taas katsotaan lakkoa tai pakkoa, kun ne kiroo niin kauhean tavalla. Niin. Meidän muksut meinaa. En ymmärrä. No en mä kyllä ymmärrä niitäkään ihmisiä, ketä näitäkään videoita katselee. Ei sen puoleen tsemppii teille, ketä näitä videoita katselee. Siltä pohjalta. Puolen hehtaarin maalta mukaan. Mut joo, tuo tämmönen mahdollisuus tuli tähän väliin. Mikä se mahdollisuus? Pakotit saatana, mutta tänne niin, no ei siinä ole vaihtoehtoja. Mä veulasin nää käsikahvat niin päin perseetä, että toi todennäköisesti tuo halvaantunut tuo Joni. Joni ensi viikolla,
mä oon vammainen, sen jo muutenkin, ettei se nyt siinä paljon eroa. Seura tekee kaltaiseksi. En niin, no tietysti kulttuurikaverissa kanssa täällä ajelettiin, en yhtään ihmettä. Mut joo, milloin kohan päin tämänkin saatana velkulle tänne? Timppaa taas puinut, miten sattuu. Joo, kun olin äsken kuvata tuolta uralta juuri videoa tänne YouTubeen. Joo, mä just siltä kohdalta jatkoin, mihin timppa lopetti. Se on sit tämmöstä. Tämmöstä sit tuota meno keväällä. Mut yllättävästi mä oon kauhean yllättynyt, että tää näinkin hyvin, ettei enempää kolis. Ei kai kyllä, että puhut puolimetriä sermistä. Ja tuo pinalla sitä näkee. Niin on. Automiehet soittelee. Niin on, edellisellä videolla sen sit kuulee, kun se tasaa sermiin päin, että millainen meteli siitä tulee. Et siinä on puoles ja puoleset. Joo, tämmönen hieno perjantainen auringon nousukin näkyy tuolla ja tossa on nyt vihreillä vähän siihen vihreäseen siirtymään, niin näette hienoa jäävää